Ei kukaan niinku koskaan päivästä nähnyt kysyä sitä näkyy. Ei ollut toista koetta, mikä on se. Joo. Se on hauska koira ja se on kyllä semmonen. Sitäkin tosta Vera!
Justiinsa ja tuli. Olisiko näiden tulla? Hän totottaa niin kuin kaikkien näiden. Yksi helvetin pieni sanoo. Pienin kyllä. Tämä on kuin veteraani urokki. Sitten nämä kaikki ei saanut eriä, niin se on sitten kuin kuitsaa. Jos mä en ihan väärin katsoa, niin mihin se olisi saanut? 4 tai 5. Jos sen ihan väärin. Nämä oli valmiita ennen. Silti nämä joutuu Meillä on vähän limoa. Ei mä nyt sitä tarkoita, vaan sitä, että on ryhmä.